Niin siis vakavampaa tarinaa on vaikeampi tehdä, koska siinä laittaa itseensä jotenkin enemmän esille. Siinä ei ole suojamuureja. Siinä on liossa. Miten sunkin äänessä tossakin on niin jotenkin semmonen komedian takapotku? Se on tietty defenssi koko ajan päällä. Sä et uskalla vakava. Ehkä mä haluan enemmän sitä komediaa. Niin. Miksi sä haluat? Eikä se kertoo jotain. Tätä ei ole mitään psykologista analyysiä laittanut YouTubeen. Avaa toisen. Eikö se ole rasittavaa, että kun toinen ei lähde kuitenkaan mukaan tämän komediaan ja lähde nauramaan? On vakavana. On siinä dissonanssi. Niin on, ja sitten siinä jotenkin ne suojamuurit tulee näkyviksi. Niin. Se on se kasvojen menettäminen. Niin. Ja kuitenkin siinä ei menetä kasvojaan kuin vaan sille toiselle ja sitten tietenkin niille miljoonalle YouTube-katsojalle. Niin. Tommu Hellsten sanoi, että niinkö, hän ei puhunut valaistumisesta, mutta niin voisi sen valaistumisen kielelle kääntää niin, että se oma heikkouden löytäminen on tie valaistumiseen. Ja että tämä yhteiskunta arvostaa vahvuutta ja me pukeudumme vahvuuden verkkoon. Tässä on ehkä se, mitä mä puhuin myöskin siitä aikaisemmin, siitä huumorista. Niin. Ehkä se liittyy just tähän näin, että huumorilla niin tehdään itsestä vahvempi kuin mitä on. Mulla on vaikea miettiä, kun toi mikki on päällä. Mikähän takia?